45 sekuntia. Kolmekymmentä. Viisitoista. Kuudes lähtö on kolmas Toto 64 kohde, käynnistää Toto 4 ryhmä jo lämminverisille 2620 metriä, enintään 14 000 euroa voittaneille. Numero 6 Oil Shake, sitä ohjastaa Kari Rosimo ja lähdöstään poissa numero 10 Estelle Nordicke. Lähtöauto liikkeellä, starttiin omat karunsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään, suosikki 5 Black Emperor vauhdilla liikkeelle hakee kärkipaikan, kun mennään ensimmäiseen karteeseen, yksi valletta johtavan kantaan. 9 Safira sisärataa kolmantena, 4 Clyde on Fire toista rataa ensimmäisen, sen takana 2 Prodigy Shark, 7 Vexant Hope, 6 Oil Shake pakittavat kolmannelta radalta takajoukkoihin. Ollaan kartumassa ensimmäistä kertaa etusuoralle. 5 Black Emperor johtaa, suosikki johtaa ja kakkososikki 4 Clyde on Fire on johtavan rinnalla. Ja tällä kaksikolla on tällä hetkellä hyvä vauhti päällä, avauspuolikas aikaan 15.0 ja kärkipaikka vaihtuu 4 Clyde on Fire kärkeen. 2 kierrosta matkaa maaliin, 5 Black Emperor kääntää saman tien toiselle radalle ja paikanvaihdolta haiskahtaa, kun 5 Black Emperor hakee kärkipaikan, kun 1900 metriä matkaa maaliin. Ne 4 Clyde on Fire johtavan takana, ykkös- ja kakkossuosikki siis peräkkään, yksi valletta kolmas sisällä, toista rataa taivaltaa 2 Prodigy Shark ensimmäisenä. Sen takana on puolestaan 11 Sahara Ajana, sisärataa neljäntenä 9 Safira, kolmannessa ulkona sen rinnalla 12 Jesus Sustin ja 1000 metriä ravataan aikaan 17,5, toinen puolikas ainoastaan 20. Viides sisällä 8 Darena, neljäntenä toistartaa 3 Wind of Victory, sen takana 7 Vexant Hope ja 6 Oil Shake tulee sisärataa viimeisenä. Takakartta mennään 1400 metriä matkaa maaliin ja 5 Black Emperor jatkaa kärkipaikalla, 4 Clyde on Fire seuraa sitä, 2 Prodigy Shark on etennyt aivan johtavan rinnalle, toisessa ulkona 11 Sahara Ajana, 1 Valletta 12 Jesus Justine on puolestaan kolmas pari ja etusuoraa tullaan. Neljännessä ulkona 3 Wind of Victory, 5 Black Emperor jatkaa kärkipaikalla ja lähdetään viimeiselle kierrokselle. 4 sisällä 9 Safira, 5 sisällä 8 Darena, sisärataa 6 Oil Shake, porukan hänillä 15 rataa pitkin 7 Wex and Hope. Tallikartasta 900 metriä matkaa maaliin ja 5 Black Emperor jatkaa kärjessä, 2 Prodigy Shark on johtava rinnalla, 4 Clyde on Fire seuraa johtavaa, 11 Sahara Ajanaan toisessa ulkona ja vauhti on selkeästi kiihtynyt. 1 Valletta on kolmas sisällä, kolmas ulkona, 12 Jesus Sustin, 4 sisällä 9 Safira ja kärjellä on hyvä vauhti päällä, toinen kierros, se ravataan aikaan 17,0. 17,2 kierrosta lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 5 Black Emperor jatkaa kärkipaikalla. 4 Clyde on Fire haki siltä kärkipaikan ensimmäisellä takasuoralla, mutta antoi sen saman tien pois. On jatkanut johtavan takana, mutta on nyt vailla kiritilaa, kun 2 Prodigy Shark kestää toisella, 1 valletta kolmas sisällä, sillä ei ole kiritilaa. Mutta toisessa ulkona seuraamisvaikeuksia 11 Sahara Ajana, näin 1 valletta pääsee kiriväylille, kun on saat 200 metriä matkaa maaliin, 5 Black Emperor johtaa, 2 Prodigy Shark on sitkeä toisella. 1 valletta tulee kolmatta. Johtavan takana 4 Clyde on Fire. 100 metriä matkaa maaliin. 5 Black Emperor pitää kärkipaikkaa, mutta 1 valletta tulee vahvasti ulkoa. Olisi yllättäjä Toto 64, mutta ykköseksi pitää 5 Black Emperor. Viimeiset 500 metriä aikaan 14.0. Seuraavan lähdön 7 esittelyn aikaa 10 minuuttia ja tämä on illan viimeinen verryttelyaika.
Lähdön kuusi voittajaksi vahvistetaan numero 5 Black Emperor, 16.4 voittoaika. Black Emperor lopulta niukka voittoon. Jani Ruotsalainen, mitä siinä alkumatkasta oikein tapahtui, kun keulaa vaihdeltiin? No ei siinä, että Tommi ei saanut paikkaa ja sillä oli niin totisen näköinen hevonen, että liian kova olisi mänty sit siinä, niin vaihdettiin paikat siihen. No mitä tuo loppu suora, miltä se kärryille tuntui? No ei se mikään, nyt ei ollut taas mikään varman tuntunut, että sillä meinas ruveta ravi murenemaan loppuva kohe, että voimia oli, mutta ravi rupesi murenemaan kyllä siinä. Onnittelut voitosta. Kiitoksia. Kuudennen lähdön voittoon pitää numero 5 Black Emperor. Reijo Eskelinen on sen kasvattaja. Sanna Salonen Kouvolasta omistaa, hoitaa ja valmentaa. Ja voiton ohjasti Jani Ruotsalainen. 16.4 oli voittoaika. Lämpimät onnittelut. Kuudennen lähdön voittaja onnittelemassa SKF ja Evora. Sanna Salosen omistama ja valmentama Black Emperor oli luottamuksen arvoinen. Kuinka jännää oli tänään seurata lähtöä? No ihan viittavaille etten oksentanut. Onko se niin aina? On. Mut uskallat kuitenkin katsoa, jotkuthan menee tonne piiloon. En, niin on tuolla puskan takaan kanssa kyykys. Missä vaiheessa sieltä sitten noustaan ja katsotaan, että miten tässä meni? Sitten kun ollaan ohitettu maalipallo. No hienosti on mennyt. 1.7 löytyy taulusta, mutta muuten pelkkiä voittoja. Miten se näin hienoa vireeseen on puhjennut? En mä tiedä, se on vaan nyt varmaan terve ja mieleltään on tosi virkeä, tosi lapsellinen, että sen kun pitää virkeänä se mielen, niin ehkä se sitten siitä jatkaakin. Lapsellisuus on hyvä juttu tässä kohtaa. Joo, kyllä varmaan, eikä onneksi tyylipisteitä jaeta, että vaikka se tuommoinen vempula on ton pään kanssa, mutta juoksee. Täällä tulos ratkaisee, no kertaan vielä sun omaa hevostaustaa, miten sä oot päätynyt ravien pariin ja mistä löytyy Black Emperor? No ravien pari on löytänyt ihan siis pikkutytöstä asti, että isällä on ollut ravureita silloin kun on syntynyt ja isän kasvattihan tää Black Emperorikin on ja me on tehnyt hevosen hoitajatöitä silloin nuorempaa tuolla ulkomailla ja klinikkaeläinavustajaa ja nyt sitten harrastelen näitä.
missä kaikkialla olet ollut hommissa, hevoshommissa? No Italiassa ja Ranskassa ja Belgiassa. Ja sieltä on hyvät opit tarttunut matkaan? No on kyllä, joo. Hieno juttu, toivotetaan tsemppiä jatkoa ja onnea tästä voitosta. Kiitos tosi paljon.